Okei, tervehdys ihmiset, minulla ei ole mikkibuusti päällä. Note to self, muista laittaa on minulla mikkibuusti päällä, troll. Okei, no se ei mitään haittaa. No, tervehdys ihmiset, minä on Kim Sky Oppat kanavalta ja tämä toinen video käsittelee sitten vähän jotain fiksumpaa kuin emulaattoreiden ja romien lataaminen. Tämä käsittelee kuvankäsittelyohjelmaa, jota minä olen käyttänyt niin pitkään kuin minä jaksan muistaa. Minä olen käyttänyt tosi monta eri kuvankäsittelyohjelmaa itse asiassa. Aloitin urani lainausmerkeissä PaintShop Prolla joskus ala-aste aikoihin, itse asiassa joskus kutosluokalla muistaakseni. Ja sitten minä vaihdoin Photoshopiin, sitä minä käytin pitkään. Ja sitten yhdellä foorumilla tyyppi kertoi, että hän tekee systeemeitä tällaisella ilmaisella ohjelmalla kuin The GIMP, jolla pystyy aivan samaan kuin Photoshopilla. No, minä kiinnostuin, latasin GIMPin ja huomasin, että hän oli täysin oikeassa. GIMPillä pystyy tekemään aivan samanlaista jälkeä kuin Fotarilla, ainoastaan GIMPissä on vähemmän valikoita, voisi sanoa vaikka näin. Siinä, mistä Fotarilla pystyy tekemään paljon yhdellä hiiren painalluksella, niin GIMPissä pitää vähän sen säätää, mutta se on pieni hinta siitä, että tämä ensinnäkin on ilmainen ohjelma, ja toisekseen tällä saa samaa laatua kuin Photoshopilla, kunhan vain jaksaa säätää tarpeeksi kauan. Tässä videossa me tehdään minulle YouTube-avatar. Minä teen varmaan jossain vaiheessa videon siitä, kuinka minä teen noita YouTube-channel backgroundeja. Mutta nyt minulta puuttuu channelilta avatari, joten aloitetaanpa. Ihan ensimmäiseksi, no te tarvitsette ohjelman. Ja Gimpin saa ihan helposti, menette www.gimp.org ja siellä on download-nappula, mistä saa uusimman version ja Gimpin pystyy asentamaan myös suomeksi, jos siltä tuntuu. Itse asiassa minulla taitaa olla tämä suomeksi, kyllä minulla on tämä suomenkielinen versio. On tuo jo kampasia, ei mistä haluta. Okei. Meillä on tosiaan tämä Gimpin alkuruutu. Gimppi on 3 eri ikkunassa. Kun te asennatte, minä en ole varma, oliko tämä ikkuna täällä näkyvissä, mutta sen saa näkymiin sillä lailla, että se menee täältä ikkunat ja te koitavat valita ikkunat ja sitten täällä on tasot, eli Ctrl ja L, josta tuo pikanäppäimiä käyttää ja sitten saa tällaisen tänne näin ja sitten tuonne pystyy vetelemään eri asioita, mutta älkää siitä huolehtiko. Riittää, että teillä on tämä tasot-ikkuna täällä ja työkalupakki täällä ja itse kuvankäsittelyikkuna tässä ja sitten luodaan uusi tiedosto. Minä käytän pikanäppäintä Ctrl N, mutta sen saa myös täältä tiedostoja uusi, jos tahtoo. Minä tykkään tehdä me on YouTube-avatareista vähän isompi, koska YouTube kuitenkin kutistaa niitä jonkun verran. Niin ne on vähän isompia, niin niistä tulee minusta vähän paremman laatuisia, kun ne kutistuu sitten silleen fiksusti ja niihin saa enemmän yksityiskohtia ja sillä lailla. Eli tosiaan minä säädin siihen nyt äsken, että minkä kokoinen tämä on leveys ja korkeus. Lisäasetuksista saa, jos tahtoo, niin vaihtaa siitä kuvasta läpinäkyvän taustan, mutta ei sillä hirveästi ole väliä, koska siinä kuitenkin tulee nyt värejä kuitenkin päälle. Sitten. Minä ajattelin tehdä tästä avatarista suhteellisen simppelin. Minä en hirveästi mitään hienoa härpäkettä tähän lisää, että pientä fonttia ja mahdollisesti leikin brusheilla, mutta käydään ensin vähän tätä työkalupakkia läpi, että saatte vähän tietää, mitä nämä kaikki täällä on. GIMP on suhteellisen yksinkertainen ohjelma. Painetaan ikkunan ulkopuolelta, niin saadaan Firefoxi pomppaamaan tuohon päälle. Niin vähän kutistelen näitä ruutuja täällä. Niin GIMP on kuitenkin suhteellisen yksinkertainen ohjelma, vaikka ihmiset saattaa sanoa toista, että oh my god, se näyttää ihan kummalliselta, ei tässä saa mitään selvää. Ei se sitä ole. Kaikki perustyökalut pystyy päättelemään, ympyrä- ja neliövalinta, pystyy valitsemaan osikuvista, lassovalinta, pystyy valitsemaan vapaa-valintaisia osikuvista, taikasauva valitsee periaatteessa yhteenliitettyjä alueita, värivalinta valitsee värejä, leikkaus, se valitsee alueita sellaisen, jos se luulee, että siinä on reuna, niin se todennäköisesti valitsee sen, mutta se ei ole mikään hirveän tarkka.
edustan valinta, eli jos sulla on siinä paljon tavaraa päällekkäin, niin se valitaan sitten edestä polut. Polut on jotain, mitä minä en koskaan käytä, koska minä en harrasta vektorigrafiikkaa. Värien poimintaa, zoomausta, mittoja. Esimerkiksi YouTube-channelin taustoja tehdessä minä käytän tätä välillä, kun pitää mittailla, että millä etäisyyksillä ne boksit on toisistaan ja niin edelleen. Siirrellään asioita, kohdistetaan asioita, leikataan tai rajataan asioita, pyöritellään, skaalataan, taitellaan ja siirretään perspektiivissä, käännellään peileinä. Fonttityökalu, ämpärityökalu ja sekoitustyökalu. Fontilla lyödään tekstiä, ämpärillä täytetään kiinteällä värillä ja sitten sekoitustyökalulla tehdään näitä jänniä systeemeitä täällä. Joo. Kynätyökalu periaatteessa sellainen työkalu, se tekee kiinteätä jälkeä siinä, missä brushilla tai tällä pensselityökalulla sitten pystyy tekemään erilaisia erikoisefektejä. Itse asiassa tällä lailla tämä näkee parhaimmin. Siinä on kynätyökalulla tehty ja siinä on pensselityökalulla tehty. Sitten on tosiaan tämä pyyhekumi. Se nyt tekee siitä läpinäkyvän, koska siellä on läpinäkyvä tausta. Ruisku on itse asiassa aika hauska, sillä pystyy tekemään jänniä systeemeitä. On vähän kummallinen. Harvoin käytän. Sitten on mustekynä, jos haluaa tehdä jänniä kirjoituksia niin kuin vapaalla kädellä. Tiedän, että piirtopöydällä tätä on suhteellisen kiva käyttää, jos sen saa jotenkin kummallisesti toimimaan. Kloonaus, no se on kloonausta. Lol, tuossa on tollanen. Otetaan kloonaus, valitaan kloonikohta ja sitten vaan vedetään, niin se alkaa kloonaamaan sitä. Pystyy tekemään aika jänniä asioita, jos vaan jaksaa käyttää aikaa. Parannus, jos on jotain pientä epäselvyyttä kuvassa, niin sillä minä en koskaan käytä näitä kahta. Minä en tiedä yhtään, että mitä ne hyödyttää. Sitten sumennus ja sormityökalu. Sormi on itse asiassa aika hauska. Minä leikin sillä joskus, kun minä teen niin kuin tyylin taustakuvia, että minä vedän vaan randomisti värejä päällekkäin ja sitten leikin tällä sormityökalulla ja teen niistä ihan jäätäviä ja niistä tulee ihan hienon näköisiä sitten, kun tällä leikkii. Kuten kuvassa näkyy. Sitten on vaan varjostus ja lisävalotus. Se joko vaalentaa kuvaa tai sitten tummentaa sitä periaatteessa. Itse asiassa kun värittelee jotain kimpillä, niin minä tykkään käyttää tuota varjojen tekemiseen. Jos minä menin nämä nopeasti läpi, niin pahoittelen, mutta kun nämä kaikki on niin itsestään selviä oikeastaan, että niistä ei hirveästi tarvitse huolehtia. Eli perusavatarin tekeminen, tämä on nyt 250, mutta sitten jos te yli foorumeille teette, niin ainakin Saigossa on 150 se koko rajoitus. Kannattaa tehdä sen koko rajoituksen mukaan. Minä on tyhmä enkä minä tee, koska en tiedä. Minä haluan tähän mustan taustan, koska mulla on channel backgroundikin musta. Ja te näette nyt, että siellä on musta tausta. Sitten minä pidin shiftiä pohjassa ja painoin tästä paperin kuvakkeesta täältä oikeassa reunassa. Minä en tiedä, kuinka hyvin se näkyy videolla, kun tämä zoomailu on zoomailu. Mutta niin. Sitten kun sitä painaa, niin se luo uuden tason. Ja taso tarkoittaa sitä, että sitä voi siirrellä niin kuin päälle ja alle ja tehdä kaikkea jännää. Esimerkiksi jos mä piirrän nyt pinkin viivan tohon noin, se on nyt tasolla 1. Sitten jos mä teen uuden tason ja piirrän valkoisen viivan, se on nyt tasolla 1 päällä, mutta jos mä siirrän sen tänne tason 1 alle, yritän siirtää, mutta kun tää jumittaa nyt sitä jostain syystä, niin en tiedä miksi, mutta mä voisin tehdä näin. Jostain syystä se ei suostu siirtämään sitä hiirellä, täällä on nämä nuolet, mistä niitä voi siirrellä. Niin te näette, että se pinkkiviiva vaihtaa paikkaa tuon valkoisen viivan päälle ja alle. Mutta joo, siis minä haluan tehdä nyt uuden tason. Ja itse asiassa nimetään tämä taso taustaväri. Näin. Sitten nimetään tämä täältä vaikkahan nyt tekstitaso,
koska tähän ei oikeasti tule mitään muuta kuin tekstiä, me saatan leikkiä väreillä jotain, mutta se ei sinänsä haittaa. Sitten tehdään vielä toinen taso ja nimetään se, se avasi siihen nyt tuon, no aivan sama, reuna. Näin. Me ei tarvita perusavatarin oikeastaan mitään muuta. Jos mä haluaisin lisätä, itse asiassa lisätään tähän joku kuva. En tiedä mikä kuva, mutta aivan sama. Me pysäytään tämän sitten, kun me etsin sitä kuvaa. Niin tehdään tähän kuvataso.